tiedätkö, millaista ammattiosaajia teknologiayrityksissä on? No, se voi olla vaikka hitsausta, robottien ohjelmointia, auton asennusta tai vaikka sähkötöitä. Monesti mielikuvat näistä töistä on vähän hataria. Usein ajatellaan helposti, että näitä töitä tehtäisiin jossain liikassa tehtaissa ja liukuhihnan äärellä, mutta nykyään nämä työt eivät ole tällaisia. Ammattiosaajat itse kertovat, että työn hyviä puolia on muun muassa se, että pystyy tehdä käsillä ja ratkaisemaan ongelmat. Ja töitä tällä alalla takuulla riittää. Teknologia- ja teollisuuden selvityksen mukaan tekniikan ja ICT-alojen osaajia tarvitaan vuosittain jopa 1500 enemmän. Teknologiatiistai on päivä, jolloin ympäri Suomen ysiluokkalaiset pääsee tutustumaan kone- ja tuotantotekniikan koulutukseen ja töihin. Mukana on erilaisia kouluja, ammattioppilaitoksia ja teknologiayrityksiä. Tänä vuonna päivä on 22. marraskuuta. Tapahtuiko silloin sinun alueellesi jotain kiinnostavaa?